Perjantaita. Kahvia täällä pippa päässä. Sopivan viileä keli on. Kahvia. Eiköhän tulee vettä. Ei tuu vettä. Pilvi poutaa lupas. Juhlamokkaa. Pokkana kävin hakemassa tuolta. Ei näkynyt ketään. Pistetään piikki. Rahat meni kaikki. Liitteistä hain pari pakettia nakkeja hylsyrahoilla ja näin. Köyhyys alkoi. Jatketaan. Lintupaistia. On muuten pikkasen hanehia. Lintupaistia. On.